No niin, terve. Katokepas nyt tätä ilmaa. Nyt se on kohta kesä. Ei auta vastaan paneminen. Napas tuo kypärä. Ei kypärä, kun hattu, kamera pää. Ei auta vaikka kuinka vasten pantas, niin nyt se tullo se kesä. Joo. Minä joudun kuitenkin sen venneen hakemaan, kun se on niin paljon noussut vessinä minun mökkirannassa, että eihän minä niitä katiskoita saanut. Kyllähän minä vetteen ne heitin, mutta en saanut kohdalle, enkä sinne hyvään, parempaan paikkaan siinä. Niin minä lähden nyt sitä venettä hakemaan, tullut semmoinen tylsä video, ensi ajettaa rannalle mopolla. Sitten kävellään sinne venneen luo ja en muistanut vielä eilen tankkia ottaa, kun mulla oli mielessä, että siinä on kiintotankki, mutta minä viime kesänä kun vaihdoin sen moottori, niin siinähän on irtotankki, niin se pitää käydä tuosta mökiltä ja kävellä sinne venneelle ja ajo ympäri. Kävellään sinne ja ajetaan sitten moottorilla se ympärissiertäjä. Katsottapa vielä katiskattiin, että mitä alkaako siinä mitään, onko tapahtunut. Lähettäpä sinne rannalle tällä. Nautin vähän bensaa mukaan tuossa. Siellä muistuksen kyllä rannalla on, mutta mennään mopolla sitten. No pitää tuokin moottoripyörä ottaa käyttöön. Tämä on niin näppärä peli näissä lyhyillä matkoilla tällä mopolla. Ajettapa sinne rannalle ensin. Kivissä hyppi lanaa tässä, niin on vähän epätasainen tämä. Mursketta. Tähän on se, että pitäisi vetää sitä kuorma tuohon. Tää katella ja suunnitella. Nyt on jo mukava mopokeli tämmösi. Vielä sitä otetaan lunta jäähyttämässä ilimpu. Vielä on lunta paikka. Oho, siinä on pyytä. Pyytä on ne kahtelua pesäpaikka. Pesän tekkoon ruppivat. Tässä on pyytä aika paljon tässä. Mursketta, niin se olisi nyt, kun vetää siis lanalla, niin se olisi taas pitkään hyvää. Tämä on mahdollisimman pienellä budjetilla viety tätä tietä, kun tässä on vähän liikennettä. Liikennettä niin viety eteenpäin. Thank you.
siellä on vettä tuolla niin paljon, että pitää heittää mopoa tähän. Onkohan se täällä se tankki, mutta ei se kotona ollut aina. Oho, eipäs tässä olekaan käy noin. Tää panna tuonne, on semmonen paikka, että ei käy jalka. Kallistuu liikko. Etettäpäs tämä tähän. Katsotaan siellä tullessa, katsotaan noita katiskoita, minä en saanut niitä kunnolla siihen, kun on niin paljon noussut vesi, että kohta on minun mökin sisällä. Kohta on minun mökin sisällä vesi. Sitten siinä on tuas harmia. Siinä on koko kesäksi harmia, kun nyt vakuutusyhtiö korjuu sitä syksypuolelle kessejä. Ei pidä se mökki. Mistä pääsee tuulla? Siellä on vettä hurja. Onpa nousu. Toivottavasti se tankki on tiellä. Se on kannettava nyt, kun en muista. Kohta käpi laineet minun mökin sisään. Se on heti lähitapiolla soitettava, että tulkehan kahtomaan. Tiellä se on se tankki. Onko tässä miten paljon ainetta? On, vähän liikkoo kantoon, mutta eiköhän tuu nyt mene tuossa. Tuohon minä panin ihan matallaan noita. Nyt kohta käypi minun tämän mökkiniemen ylilainne. Tästä tavallaan käypi aina aika hyvin nikkaloja. Se noussuu ihan tänne maille. Onko tässä sammakko ainakin? Anna tuota minun venettelloa tuonne, se pitää pelastaa kans. En tästä en päässyt tuonne menemään, on niin paljon. Niin sillä joutuu sen venneen nyt hakemaan. Naaratta ottelen autokeliä, että ois vaimo vaikka. Oho, miten tuu. Vaimo ois kyyvinnyt minut sinne tienpiähän, niin olisin sitten käynyt sen venneen, mutta siinä on vielä lunta niin paljon. Paljon, että ei pääse autolla. On vähän liikkoa tuota pensaa, mutta no se hyvää kuntoilua. Kyllä paistaa nyt jo lämpimästi. Mä ajattelin omassa mielessä, että siinä on kiintotankki niin kuin entisessä.
moottorissa, mutta... Tai oli mielessä, että siinä on kiitotankki. Mutta minä vien vaan pienellä pullolla bensoa, jos ei oo, mutta... Rupesin kahtelemaan tuolla tienpiässä tankkia, niin eihän sitä löyty. Huomasin, että siinähän on johon paikka. No niin. Minäpä panen kameran kiinni ja lähden kävelemään tuonne. Toivottavasti polovi ei iske välillä. On se nyt antanut, nyt on vähän vaan kippeä. On kaksi vahvaa särkytablettia syönyt tänä aamuna. Niin kyllä se on nyt ihmeen hyvin antanut liikuskella minun. Joskus on kippeä aamulla, mutta tänäkin aamuna piti linkkaikkoa. Sitten kun rupeaa liikkumaan, niin se korjaattu. Joo, minäpäs lähden kävelemään ja jos karhuja näkyy tai ahmoja niin, ja jälkiä, niin katsotaan tuossa. Minäpäs lähden kävelemään sinne niemenkärkeä kohti. Joo. Huilataan välillä. Pahimmoilleen muuten täällä olisi sulaa, mutta pahimmoilleen tuossa notkelmassa on vielä lunta, eipä se auto. Tuolla on tota aika paljon lunta. Eipä se autolla pahimmoilleen siinä. Niin siellä olisi jo ihan hyvä keli. Ihan tuonne, taittaa olla ihan tuonne tienpiehän asti. Huilataan välillä ja jatketaan sitten matkan tekko. Pöntön kantamista tuonne. Hyvää liikuntaa tänään. Tuulla on jonkun verran tuolla järvellä, mutta ei se haittu. Myötä tuul on männä. Männä tuonne venneellä sitten. On vielä rauhallista täällä Salolla, ei kuulu ääniä. Kyllä se saattaa humina kuulua, kun ne on suunnittelemassa mokomat. Voi pakana, niin tuohon lähelle tuulivoimalapuisto. Varmasti kuuluu meillekin se hurina. 5 voimalloa tullut ja se lapakorkeus yltää yli 200 metriä. Kyllä se rauha tulla Salolla männä. Minkäpäs sille mahtuu. Siitä vaan pitkän roikan vettä ja rupee ottamaan sähköä. Vähän niinku varastamalla siitä eestä, kun kerran semmoseen huminan järjestää. Ampulangalla vetäisi virran. Minä joskus aikoinaan kävin yöllä mökillä yötä olemassa, niin se talo oli muutaman saan metrin piässä, niin se oli vetänyt ampulangalla sinne sähköt. Siitä on aikko jo 50 vuotta melkein. Hyvin paloo lamput, ei siinä mitään.
No niin, nytpä ollaan tiellä. Ei tarvinnut huilatakaan kuin yhden kerran. Jalka kesti hyvin. Laulelin tuossa tullessa, että jalalle kuin jalalle paljon puranaa. Purana on aine, joka polven parantaa. Minun lääke kyllä ei ole puranna. Mitähän se on? Mutta on aika tehokasta. Aika tehokasta on. 4 saisi syödä päivässä. On joskus joutunut kyllä ottamaan. Mulla on 1 kampa männy, taikka paketti kohta männyt. On niitä 5 vielä apteekissa varalla. No niin, nytpä on moottori. Pannaanpas. Tuo pannaan sitten tuolla järvellä. Tai paneenpahan jo valaamiksi. Missä se on se? Eihän tätä muistakaan ennen tätä vehettä, kun on niin kauan aikaa tuossa. Pannaanpas tuo paikalle, niin ei tarvita tulla järvellä sorkkia. Onko se noin? Onko se noin puoli? No niin. Se on vielä sitten hirveän mukavalta tuntuu, josta ei lähekään. Hyvä oli kävellä. Mutta no kuitenkin, mitenhän paljon on matkaa? Askelia tullut, ei tänne nyt hyvin hirveästi ole. Olisi se tullut huiloamatakin, mutta kerran minä huilasin. Katsotaan puhelimesta paljonko on askelia. Siinä on se rannalla käynti. No ei oo ku 4143. No on se hyvä päivä aloitus. Sekki. Ei tämä loppuun lopuksi tää matka niin hirveä on, vaikka se tuntuu joskus, että arvella, että kävelemään kun lähtee, niin se on pitkä, mutta ei se. Sopiva. Nyt lähdetään tuonne myrskyävälle merelle. Joo, se on tuota, onkohan siinä verkkoja. Se on meillä täällä järvellä tämä verkkojen merkintä semmoista 30-40 vuoden takasta käytäntöä. Ei tarvitsisi, vaikka se nyt ei minun syy olisikaan, jos minä ajan verkkoon, mutta ei kehtoisi. Ai joo, jos koskii välttä. Mitenkäs tämä tästä suostupi? Oho, siinäpäs on syvää. No ei mennyt onneksi kengän vaan. Ei suostu menemään tuo vene. Ihan sillä on kivi. Kivikö siellä on eessä vai? Mikä sillä on? Nyt se pitäisi olla jo. Kohta veen varassa. Nyt on. Tämä on mukavaa täällä tämmöisellä ilmalla. Thank you.
Ruvetapas pikkusen tästä. Ei siellä näyttäis olevan kuppaita. Hei, nehän tässä otta se potkuri vähän ottaa. Tuo on katiskan kupas. Ja tiiä häntä, minkä se on. Annapas tuo. Mitenköhän lähtöä käännetti? Start. Kylmä. Start kylmänä. Onko tukka? Tuossa se on vapaa. Niin se on. Ryyppi päälle. Pannapas vähän penssä. Nyt sillä pitäisi olla sitä. Ei oo vappaa. Voi varmasti. Ainakaan ekaan käsit. Nyt se jotain. Ainakaan se meitä rantaa. Kivikko. Lähti hyvin. Eikä tässä on. Ei siellä näytä kuppaita. Jääpi.
tuolla talvella ne verkot. Missähän vaiheessa oli tuo kortti lopettana toimintansa? Toimintansa näkyy, kun nyt otin kypärän taikka tuon kameran tuolta hatusta, niin näytti, ettei kortti toimi. Onko toimiko tämä nyt? Toi. Kortti toimi. Joka tapauksessa minä sain nyt ajettua tuon venneen tänne ja oli siellä joku hauki tuossa katiskassa, eilen laitettu nuo katiskat. Oli siinä ihan kilo hauki yhdessä tuossa ja pieni jää sitten, niin missään vaiheessa oli lopettanut tämä korttitoiminta. Kuuma tuli tässä Savotassa. No niin, minäpä lähden mopoilemaan nyt tästä kotiin. Nyt on vene tiellä ja katiskat pitää laitella, kunhan tyyntyy. On semmonen tuuli, että ei kehto. Tää viettu nelitahti pensa kotiin, teillä on pensoa. Selvä, kiitoksia paljon.